Moi. Pistänkö kanavaa tänään? Tämän videon aiheena on kertoa vähän minun somekanavista. Kaikista muusta tällaista. Eli tänään meillä on tämän YouTube-tilin IG Jessukka alaviiva YT alaviiva tili. Sinne minä hyväksyn aika monia omaa. Sitten taas omaa en niinkään, riippuu taas ketään. Ja sitten minulla on toi TikTokki nimellä Jesse Lukka. Sitä voi mennä seuraamaan, katsomaan, tykkäättekö työ. Ja olisi kiva, jos seuraisitte sitäkin. Ja tietysti tätä minun omaa YouTube-kanavaa. Ja se olisi niin kiva. Tykätkää videoista. Seuratkaa. Se tosi kiva. Tämän videon tuli saada, olisi kiva saada enemmän seuraajia kuin yksi kaveri TikTokissa. Mut katsotaan nyt onnistuuko. Jos ei, niin sit ei. Se ei haittaa, mutta toivottavasti se onnistus. Hissele etukäteen, jos menette seuraamaan TikTokissa.